No niin, tästä nyt mä otan kahvia tästä jo. Lähden tästä availeen tämmösen paketin. Mitähän paketti sisältää? Taas nyt kun mä saan tästä tätä. Menee hetki. Jatkaas nyt hetkisen. Tässä pitää varovasti repäistä tosi varovasti. Yhtä ei saa repiä niin kuin voimalla sitten. Pitää repiä tosi varovasti. Pitää repiä tosi varovasti. Moi. Noin, sain mä sen aika hyvin, sain sen tän paperin pois, sain aika mukavasti sain paperin pois, mutta kyllä siihen päälle jäi pieni tahmeen jälki jäi päälle, mutta ei se nyt menoa haittaa, niin se oli hyvä, kun mä luikautin sen pois siitä, niin mä saan tästä repästyä sen tämän pahvin auki näppärästi noin. Lähti se pois, ne on ne tahmeet kohdat. Näin. Mitäs täältä sitten tulee? Täältä tulee tämmönen paketti. Eikö se ole jännä tämmönen paketti? Päällä lukee vain GoPro. Mitähän tää nyt meinaa? Mitä se meinaa, kun tossa vaan lukee tommonen teksti? Mitä se vaan meinaa sitten se? Noin, kun siinä lukee noin. Oho, sitten pyöräytetään täältä. Näin, tiputetaan täältä näin. Noin se tippuu. No, noin lähti paperi pois.
saatiin paperi näppärästi pois rikkomatta sitä kauheasti tätä paperia. Sitten katsotaan mikä sieltä putkahti, niin mikäs sieltä tuulikaan? GoPro 13 Black versio 13. Miten sitä lähdetään aukomaan täältä näin pohjasta? Noin, pohjasta aukastaan. Näin. Boost slow motion at 720p 400 8 kertaa slow motion high resolute videosta 27 MP valokuvaa aiemman kautta time lapse 03.0 water resistant 10 metriin GPS. Tämmönen, nyt se on tällaisesta kotelosta pois. Tämmönen, sieltä sitten luikahti. Tässä täällä luikauksessa on täällä paketissa. Mites tää nyt aukaistaan sitten luikauksella? Noin. Kansi auki vaan. Ensimmäisenä tulee paperia. Seuraavana tulee. No hitto, kun tää vankila näyttää. Seuraava tulee paperia. Tarroja tulee. Lappua. Kuitsilappumenua. GoPro on toi laturi C/C johto. Tulee sieltä. Tässä on akkuri. Akku on siinä. Kiinike tulee. Tällainen tulee. Ruuvi tuli. Sitten mennään mennään sitten itse laitteeseen. Kun laitteeseen. Your camera must update before you can't use it. Mitäs täällä tapahtuu? Aha, täällä jo meikäläisen videokin valmistu. Ei se lähtenyt kokonaan pois, hitto. No
noin se lähti pois. Noin. Ja noin, noin se lähti pois. Noin. Ja sitten akku paikalleen, mutta... Tää on kyllä iso akku. Mutta täytyy huomata tähän muistikortti sitten vielä. Mut joo, tämmönen tällä kertaa olisi sitten se... Se aukaisu oli semmonen sitten tällä kertaa. Semmonen unboxing tällä kertaa ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.